Huomenta. Nyt sitten katsellaan vähän tämmöistä Steelin pensasleikkuria ja kokemuksia siitä, että kuinka tämmöinen on pensasleikkuri on sitten toiminut. Ja kyseessähän on Steelin HLA56-malli. Ja miksi sitten päädyin tämmöiseen HLA56-malliin, niin ostin tuossa alkukesästä sen akkukäyttöisen ruohonleikkurin ja siinä on sama akku ja laturi. Ja sitten mä näitä pensasleikkureita on kattonut jo aikaisemmin, että minkälaisen ostas. Ja mulla on ollut semmoinen Bossin leikkuri, mutta siinä Bossin leikkurissa on semmoinen ongelma, että vaikka akku kestää, niin se ei taho jaksaa leikata paksumpia oksia poikki. Ja toinen syy, että miksi tämmöinen pitkävartinen malli, niin mulla on korkeat pensasaijat ja mä haluan pitää ne korkeana, mutta se, että mä haluaisin, että se leikkaaminen olisi mahdollisimman helppoa. Eli teräsuoja on pois. Tämä leikkuuterän muoto ja näiden päitten muoto on niinkö sillä lailla hyvä, että oksat menee helposti väliin ja sitten voima riittää katkassa. Sitten tämän pensasaijan yläosan leikkaamisen avuksi se on mahdollista kääntää tätä päätä. Ja tämä on todella kätevä ominaisuus sille, että ei tarvitse tikapuita, eikä tarvitse kiikkua eikä kurotella silloin, kun leikkaa sitä pensasaijan yläosaa. Käytettävyydeltään muuten perustiiliä. Ei yllätyksiä. Joo, eli akku on AK20 ja tämä akku on siitä akkuruohonleikkaista. Ja tähän malliin suositellaan, tai valmistaja on tarkoittanut, että se olisi AK10 akku, mutta nämä on samaa sarjaa, nämä akut käy keskenään. No, ja akku on nyt kytketty ja leikkuri on käyttövalmis. Ja semmoisia kokemuksia, mitä tästä itse leikkurista, niin tämä on yllättävän painava. Mutta se tokiaan helpottaa aika paljon sitä, kun sitä ei tarvitse kurotella. Eli se leikkausasento on niinku suunnilleen tuossa. Pannaanpa tuohon vähän mallin vuoksi. Mä en nyt leikkaa tätä pensasaikaltaa, mutta se leikkauskorkeus on tämmöinen. Tähän kuuluu semmoinen kantohihna, mitä mulla ei ole. Ei kuulunut pakettiin mukaan. Ja se varmasti kevittäisi aika paljon tätä leikkausasentoa. Itse asiassa tämä leikkausasento ei ole kovinkaan raskas tästä edes. Joo, eli jos tällä yrittää leikata pensasaijan sivua, niin silloin se painopiste kahva ote täytyy tulla täältä hyvin eestä. Ja tätä on kohtuun raskas liikuttaa. Sitten jos mietitään hintapuolta, niin paikallinen liike väitti näin, että tätä ei voi tilata pelkkänä runkona. No, sehän ei ole totta. Ja tilasin pelkän rungon ja sille jäi vähän yli 200 euroa hinta. Eli kyllähän tämä niin kuin todella arvokas leikkurina on. Mutta uskon näin, toivon näin, että myös tämä leikkurin käyttöikä tulisi olemaan aika pitkä sitten. Ja nyt kun tätä on käyttänyt, niin sitten olen vielä joutunut miettimään sitä, että todennäköisesti joudun ostamaan vielä myös sen normaalin mallin pensasleikkurin, koska tällä kun leikkaat pensasaitojen sivuja, niin se on liian raskas leikattavaksi. Mutta taas vaihtoehtoisesti, koska mä mietin sitä edellistä Bossia, nyt kun leikkasin tällä koko pensasaijan, niin aikaa meni noin puolet vähempi. Ja mistä se aika tuli, että miksi sitä meni puolet vähempi, niin johtuu sitä pensasaijan yläosan leikkaamisesta. Ennen jouduin aina ottaa aatikkailla pätkittää eteenpäin ja kurkottelle. Ja tällä mä nyt pystyin leikkaamaan se silleen, että ei tarvinnut kurotella ollenkaan. Mutta tottahan se on, että
tämän hintaiseksi leikkuriksi, niin onko hintalaatusuhde kohillaan? No, minusta ei kuitenkaan. Että edellinen Bossin leikkuri maksoi noin 100 euroa akkuineen. Ja tässä pelkkä runko maksoi yli 200. Ja sitten jos miettii akkua ja laturia, niiden OVH-hinnat on 200 euron luokka. Eli jos ostaisi tämän rungon, akuun ja laturin, niin tämä olisi yli 400 euron leikkuri. Ja se on jo niin kuin törkeä ylihintainen minun mielestä niin kuin tämmöisen toimintaan. Mutta pitää muistaa, että tämmöisiä leikkureita yleensä ostaakin vain ammattilaiset. Ja tietenkin myös harrastajat silloin sitä bensasaita on paljon leikattavaksi. Ja ei kai siinä muuta. Kiitos, että katsoit videon ja toivottavasti antaa taas jonkunnäköistä apua siihen, että voisiko tämmöinen leikkuri tulla kyseiseen omaan käyttöön. Kiitos ja hei. No niin, pieni leikkausnäyte ja siitä, että minkälaista tämä minun bensasaijan leikku on. Ja bensasaijan korkeus on vähän yli 2 metrissä. Ja nyt kun mä haluan leikata, niin mä laitan leikkurin tähän tälleen. Ehkä pikkusen meni liikaa. Noin. Ja tästä tämä on helppo leikki. Ei tarvitse kävellä menemään. Ja saadaan leikattua niin kuin tosi helposti. Eli käytännössä tätä vauhtia voi kävellä silloinkin, kun tämä bensasaija yläosan leikkasi. Eli tekee sitä todella nopea. Sivun leikkaamisen olen tehnyt sille, että ote on pitänyt täältä jopa täältä ihan eestä kiinni, koska tämä painaa sen verran paljon. Ja no niin, yritänpä saada kuvaamaan sille, että tämmöistä paksua oksa, että tässä on noin 15 milliä paksu tämä oksa, niin kokeillaanpa miten se menee tällä leikkurilla poikki. Eli tuossa on se oksa ja otetaan täältä ihan kärjestä. Näin. Niin se menee näin helposti poikki, tuommoinen 15 milliä. Ja jos me mietitään, että kuinka paksuja nämä oksat tällä latvustus on, niin sehän tietenkin riippuu paljon siitä, että miten sitä itse on leikannut. Mutta hyvin monesti tämä 15 milliä on semmoinen, mistä se tarvii saa, että saa sen vuosikasvun poikki. Ja tämä on kyllä siihen, niin kuin menee tosi helposti, niin tällä on sen takia kevyt leikata.